sit se kertoo, että sulla on bileet? No en mä viittinyt, kun se olisi vaan huolestunut turhaan. Ja sit mä vielä sanoin, että mä teen läksyä koko viikonloppu. Mitä? No mites sä? Sä vaan pokailet jokaista vastaan tulevaa jätkää ja nyt sä valehtelet sun äidilleskin. No, et sä mukaan ikinä valehtele vanhemmille. Vaan. Noin. Eihän näin se vasta tulee. Anna mä kirjoitan sun selkään. Sisu. Joo. Kirjoita vielä toisen. Raksu. Häh? En mä vielä aloittanut. Sä oot aika kiva. Niin säkin. Haluut sä? Ai seipsäin. No, haluaisit sä? Mitä luulet? Joo. Kuka se jätkä oli? No ei kukaan, ei siinä... Ei, Anna, miksi siis suutelit? Ei siinä nyt ollut mitään. Mitä väliä sillä on? Ei ollut mitään. Ei, siinä ollut, ei siinä ollut mitään tunnetta mukana. Ai suutelemisessa. No niin. Teittekö te sen? No, oliks ihanaa? Miltä se tuntui? No, rassu oli tosi hellä ja... No, se meni aika ohi nopea, mutta en mä tiedä. No, tullit sä? Mistä mä tiedän? No, et säkin sit varmaan tullu. Mut hei, älä välitä. Ei kukaan tuu ekaan kerran. No, tuntuuks erilaiselta? No, ei nyt niin silleen. Se vähän hassu. Niin, ihan kiva. Oletteko tää nyt sit yhdessä? No, kai mä sen tollulla. Vastaan nyt.
No tässä on Jenna, moi. Voit sä soittaa mulle? Mulla on tärkeät asiaa. Rakso. Mitäs täällä yksin? Tuu nyt bilettää. Ei pois. Tuu vaikka sit peräs. Pane vaan se sun anniskaa. Pistän poikki. Jatkoille. Mihin? No ihan mihin vaan, missä on hyvänäköisiä jätkiä. Eiks mä kelpaa? Rassi, sä varmaan tiedät, että kaupungin parhaat baarit. Mennään kiilta. Pääsis mä sisään? Kyllä sä munkaan pääst. Mä tunnen se poke. Loistavaa. Lähtö 15 minuutin kuluttua. Moi! Mihin te ootte lähes? Baari. On. Moi. Etkä säkin ole lähes? On, sä oot kans. Mikä läsin, että me oltais voit olla kahdestaan täällä? Ei, meillä on aikaa. Mulla ei oikein ikään. Mun kanssa pääst mihin vaan. Sitä paitsi sen jälkeen voidaan olla täällä kahdestaan. No joo. Noniin. Oot säkin lähes? Joo, pitäisikö mun jäädä tänne itkeä jonkun Paulin perään? No ei kyllä. Hei, mikä tää juttu nyt on? Missä Pauli on? No, mä oon ihan varma, että se pettää mua se Anninkaan. Kui? No se sanoi menevänsä himaa, mut se ei vastaa sen puhelimeen. Ja ne on muutenkin viettänyt tosi paljon aikaa yhdessä. No onpa vahvat perusteet. Niinpä. No ei oo. Ei se pettäis sua. Kun se voi olla noin varma? No on vaan. Se on semmonen poika, joka ei oikeesti kato ketään muuta kuin sua. Ihan totta. Ajattelin, jos sä olis saanut sen kiinni. Kela olisiko ollut nolo, jos sä olis paljastanut noin tyhmäs juttu sille. Etkö sä lähettänyt sille mitään tekstaria? No en. No hyvä. Se olis Sale jättänyt sen. Näitä sen vastaajan viesti. Etkä. Jos mä niinku pistin poikki. Et. Äiti. Missä mun äiti on? Se ei päässyt vielä töistä, mutta se tulee heti, kun se ehtii. Huomenta, kulta. Mitä tapahtui? Te joudutte onnettomuuteen. Missä Rassaa? Ai se poika, kenen kyydissä te olitte? Niin. Mä kuulin, että se on tuossa naapuriosastolla. Se huusi aika kovaa, kun ne palomiehet avasi sen oven. Silloin kuulemma jalka murtunut paristakin kohtaa. Nyt ei ole enää mitään hätää. Te selvisitte molemmat pelkällä säikähdyksellä. Vanhempi konstaapeli Lehtinen, hyvää päivää. Olisi hieman kysyttävää. Mikäs ne edellä on vointi? Ihan hyvä. Ihan hyvä. Oliko kummallakaan harmaintakaan aavistusta siitä, että Rasmus Rikman oli juoputellut alkoholia ennenkään hän hyppäsi auton rattiin? Mitä olitteko te juovuksissa? Ei. Ei. Okei. Okay. Teillä kävi piru hyvä säkä tällä kertaa. Ois voinut käydä pahemminkin. Jos Rasmus Rikman ei olisi ollut päihtyneenä, niin onnettomuus olisi voinut olla vältettävissä. Tuleeko tästä tytöille nyt jotain seuraamuksia?
Tiesit sä, että se oli kännis? Kyllä mä olen nähnyt sen juovan muutaman bissen ennen kuin mentiin mun huoneeseen. Mut mä luulin, että se olisi haehtunut jo. Tosi kiva. Sun juoppapoikaista, josta takia me meinattiin kuolla. Mitä sä nyt selität? Sähän sinne baariin halusit enemmän kuin minä. Sun harhaluulojen takia meinattiin kuolla. Ehkä sunkin kannattaisi olla vähän vainoharhaisempi, eikä kaatua heti ekakundin kaulaa, joka ei heti kuolla sun perään. No mitä sä nyt tolla tarkoitat? No en mä usko, että sä olisit rassestakaan ollut niin kiinnostunut, jos olisi heti kuollut sun perään, niin kuin kaikki muutkin miehet. No varmasti olisi. Etkä ois. Sä aina haluut sen, joka ei halua sua. Ja sit kun ne kiinnostuu susta, niin sit sä vaan jätät ne. No en tosissaan jätä. Ja mistä sä sen tiedät? Sä oot rassellekin vallellut. Sit kun se on saanut kaiken, mitä se haluu, niin sit se vaan sysää sut syrjää. Sä oot oikeesti taas niin väärässä. Mitä vittua se taas... Ja se on sulle ihan oikea, kun sä teet niin aina kaikille kundeille. Mieti itteensä, mitä puhut. Oot vaan kateellinen. Anteeksi, onko toi Rasse Rykman täällä? Juu, osastolla 5. Sulla tunto kuitenkin ihan hyvä. No joo. Voit sä testaa vähän ylempää? Moi. Moi. Sä et onks toi? Ei nyt silleen. Enemmän muottaa päähän, että mä en pääse snoukkaan koko talven. Hei. Mitä sä haluat musta? Kui? No onks mä sulle joku pelkkä lelu vai seurustellaanko mä? Onks munkaan joku puhunut jotain semmosta? No ei mä... Sä nyt olet mun ekaja silleen. Ei nää jutut mene silleen. Vaan. No ja sitten. Teetkö mä oikeesti tykkäsin susta? Moi. Moi. Voi toistaa. Mä tulin heti, kun mä kuulin. Et sä oot paska. Miksi kukaan poika ei sit halua olla mukaan? Miksi luulet, että vähän joku kundi voi tehdä sut onnelliseksi? No voisit olla onnellinen mun Pauli. No kohtaa se nää. Oot sä kuullut sit mitään? Ei kun mä entin mun puhelimen himaa. Mut ei se varmaan halua enää olla mukaan sen eilisen viestin jälkeen. Mites Rasse? Sillä on toinen. Onks tää nyt sitä aikuisuutta? Toivottavasti ei. Mä olin Rasselle vallellut. Ehkä sä oot vaan rakastunut väärään mieheen. Tässä oli kyllä vähällä käydä todella huonosti. Niinpä. Tuntui, että oli suuri virhe päästä teidät kahdestaan asumaan. Se oli vaan onnettomuus. Just kun mä olin lähdössä tänne sairaalaan, niin koulusta soitettiin. Sä oot ollut niin paljon pois, että sä et tuu pääsemään sun kursseista läpi. Hei! Ja eilen sä siis järkkäsit vaan jotain bileitä, etkä mitään lukenut. En mä viittinyt kertoa sulle, kun mä pelkäsin vaan, että sä suutut. Mä en tiedä, mitä mä sanon tähän. Anteeksi. No onneksi te olette molemmat hengissä.
Ei me voida antaa tälleen periksi. No ei oo enää mitään menetettävää. Hei, sulla on Pauli. Se rakastaa sua ja sä rakastat sitä. Musta täytyy pyytää anteeksi. Miten mä voin enää ikin kattoo sitä silmiä? No mut jos mä tuun sun mukaan vai? Mä en voi mennä sinne. No pakko sinne mennä. Ja jos sä et mene, niin sä kadot sitä oikeesti koko loppuelämässä. Mitäs mä vaan soittaisin sille? No etkä soita. Kuka toi tyttö oli? En mä tiedä. Miksi se oli Paulin luona? No jos se on joku sen kaveri. Oliko se susta hyvän näköinen? No, ne ihan nätti. Jos se on vaiko sen kaveri? Paras olla. Tää on oikeesti kuin jotain painajaista. Paitsi tästä vaan ei voi herää. Kela, just muutettiin tänne ja kaikki oli jotenkin niin ihanaa. Ja sit me muokataan ja joudutaan takas kotiin. Vielä joku 2 viikkoa sit mulla oli kaikkia. Nyt ei oo mitään. No mut mä joudun vaihtaa vielä kouluukin. Sä sentään saat jäädä duuniin tänne. Ja toi on sit vain pahempi kuin joku poikaistava menetys. No en mä sitä tarkoittanut. No ehkä se on vaan parempi, ettei meni poikki. Koska jos pallo oikeesti jotain Anninkaa. Niin kai sitten. Onks tullu muilta puhelu? Joo, ja viestäin. Näet sä jo kattoo? Eh, mä oon nähnyt ihan tarpeeksi. Mä haluaisin olla vähän aikaa yksin. Joo. Haluaisitko jäädä vielä kaupunkiin? Joo. No hei, ota mua siivoo, jos äiti vaikka heltyisi ja antais meidän jäädä tänne. Joo. Sanoit. Kävin sopiin näitä uusintakokeet. Joo, ja reipasta. Kaikkea muuta. Ne olikin varmaan näillä näkymiä vikat kokeet tässä koulussa. Kui? Mä muuten takas himaa. Tässä mä tänne. Onks mut mennyt jotain ohi? No, mä ajettiin kolari. Mitä? Ajoks Rassi? Joo. Jumalauta. Jonkun pitäis mettää sitä jätkää kunnolla turpaa. Sun pitäis vedä tää kaivani, ihan siis sinne puistoon. Ai, mä luulin, että me tehdään vaan kotikuljetuksia. Tää on nyt poikkeustapaus. Tiedät sen kivisen muistomerkki ihan siinä kaivarin kärjissä? Joo. Sinne. Okei. Okay.
Mä en tajua, mitä mä näen siinä. En mäkään. Mä oon päättänyt, että tästä lähtien mä pysyn sinkkuna. Lopun elämääsi. No en, mutta ainakin siihen asti, että löytyy joku, joka oikeasti tykkää musta. Hyvä päätös. Mut se ei varmaan kauhean vaikea, kun muuttaa takaisin himoon. Mikäköhän siinä on, että kukaan poika ei halua olla mukaan? Onhan mäkin ollut sunkaan jo monta vuotta. Ja on jatkossakin. Niin, me nyt ollaan pelkkiä kavereita. Mitäs Ronja? Ei kai se mitään. Se löysi yhden toisen pojan sieltä bileistä. Tää? Sen kai tuu kuulemma liikaa paineita. Sori. Ei mitään. Pärjät. Joo. Moi. Sä oot varmaan Jenna. Mistä sä mut teet? Mä oon nähnyt kuule sun kuvia ihan kyllästymisen asti. Moi, mä oon Anni. Mut sä sait jo Paulin. Mitä sä enää haluut? No, me ollaan tunnettu Paulin kanssa siitä lähtien, kun mä olin 3. Et siis me ollaan vaan siis todellakin ystäviä, ei mitään muuta. Se oikeesti hei välittää susta tosi paljon ja haluaa olla sun kanssa. No niin, mäkin haluan olla sen kanssa. Moi. Kiva. No niin, hei, mä jätän nyt teet kyyhkeläiset tähän sopimaan riitänne. No niin, soitellaan. Mistä sä oikein keksit, että mä petän sua? En mä tiiä. No sulla ja Laura oli koko ajan tosi kivaa. Te kävitte koulussa ja kaikkea. Ja sit mä olin vaan töissä. Olihan sulla mut. Mut ei niinku mitään omaa harrastusta tai mitään. Ja jotenkin musta tuntui, että mä olin vaan epävarma siitä, että mitä mä haluun. En mä silti ymmärrä, että sä epäilit mua. Nyt kun mä mietin, niin en mäkään. Annat sä mulle anteeksi? Anna. Mä rakastan sua. Saanko mä ennustaa sulle? Joo. No, ainakin se. Okei, sä ison asut. Tässä on tämmönen punainen talo. Tuossa on omenapuu ja tuolla on koira ja tuossa oot sinä. Ja tuossa on teidän uusi talo. Hei! Tuolla on vielä yksi pellillinen uunis. Vitsi, mä kyllä näin jaksaa, vaikka oli tosi hyvin. Mm. Eikä nää maksa kuin joku 20 senttiä kappale. No miksi mä aikaisemmin oon tehty? Mm. En mä tiedä. Ehkä me vaan oltu tarpeeksi kypsiä. Mm. Ennen jotenkin ajattelin, että mitä vanhemmaksi tulee, niin sit sitä fiksummaksi tulee. Mm. Mut nyt on jotenkin sellainen olla tyhmänen vaan koko ajan. Niin. Niin. Mitä enemmän niin kuin näkee ja kokee, niin sitä epävarmemmaksi vaan tulee. Mm. Mä luulin se olevan toistepäin. Niin. Toisaalta ihan kiva mennä himaan, niin ei tarvi enää huolehtia mistään ruoanlaitosta. Tai tiskauksesta. Niin, tai vaikka raha-asioista.
Tai elämästä ihan yleensä. Niin. Moi, moi. Tulitte aika ajoissa. Mm. Emme lähdetty pakkaa vielä puolikaan. Voitte mitä unohtaa sen pakkaamisen. Koi. Niin juteltiin Irkun kanssa. Ja mä juttelin sun Apon kanssa. Ja me ajateltiin, että jos vielä katsottais tätä teidän kimppa-asumista. Siis nähdäänkö me jäädä? Kyllä katsotaan tää lukuvuosi loppuun. Mutta teidän pitää olla viikonlopuksi kotiin. Ja koulunkäynnin ja töiden pitää sujua. Ja jos näyttää vähäkään siltä, että homma ei ala sujumaan, te tuutte takas kotiin kasvaa. Okei. Okay. Kiitti. Kiitti. Mitä tosi istiä, että saadaan jäädä tänne? Niinpä. Nyt ei sit vaan saa enää mokaa. Ei me mokata. Ainakaan toivottavasti. Niinpä. Nyt pitää ottaa joka hetkestä ihan kaikki irti. Niin. Eikä jäädä tänne itkeä kaikkien poikien perään. Niin. Onhan elämässä muutakin. Niin. Niin kuin ystävät. Niin. Tai vaikka harrastukset. Niin tai hauskanpito. Aivan. Pitsi. Raksu. Raksu. Eikö se liian? Ei, mä en lykkiä. Ja,